Sun vaatteet ei oo tylsiä. Sä et vaan ehkä tiedä, miten stylata niitä. Tervetuloa mun kaapin stylaussarjaan. Tänään me stylataan kaulahuivia. Nimittäin mä näytän, miten te solmitte tän oikeaoppisesti. Aloitetaan siitä, että teillä on toisella puolella tämmönen lyhyempi pätkä ja toisella puolella paljon pidempi pätkä. Niin kuin normistikin, niin heitätte tän olan yli, mutta se, minkä useimmat ihmiset missaa tässä, on, että ne ei viimeistele tätä. Ja se, millä me viimeistellään tää, on, että me otetaan nyt tää pidemmän puolisko ja taitetaan se tästä yli. Näin. Jolloin te saatte tästä paljon kauniimman lopputuloksen. Jos te taas kaipaatte huppua, mutta teillä ei esimerkiksi teidän takissa ole, niin te saatte sitten helposti teidän huivin avulla. Samalla lailla taas lyhyempi ja pidempi puolisko pistetään samalla lailla kuin huppu pistetään päähän, heitetään olan yli ja viimeistellään vetämällä tosta päältä. Ja näin teillä on kaunis huppu suojaamassa teitä tuolta Suomen kauhealta tihkulta.